Tänään uutta video. Testataan tämmösiä. Mä laitan tosta kuvan. Noi. Toivon nauraa tossa. Oi, että! Näitä mä en kyllä kaikkia syö ees. No tulispa miksi sä syöttelit. Vaku on hyvä. Ihan. Tämmösiä kuitenkin. Nää on ihan näitä tämmösiä, ei suolaa. Nää on tulisesta. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star.